sä oot kirjoittanut fiktiota ja jännäreitä, mutta niissä on ollut asioita, jotka on ollut pikkusen totta, tai joissa on piillyt semmoinen mahdollisuus, että entä jos, että se kurinkaan fiktio ei aina valitettavasti olekaan vaan kaunoa ja kuvitelmaa, vaan niin voi todella käydä. Tässä kirjassa sä sanot, että näitä varsinkin Intiaan rakennettavia isoja reaktoreita ja Rand Nicolle rakennettavia, niin niitä pitäisi erityisen tarkasti valvoa. Miltä susta tuntui, kun Fukushiman reaktoreista tuli nämä ekat uutiset ja sieltä sammu ensin sähkönsyöttö, sitten sammu nämä dieselgeneraattorit, että ajatteliks sä, että voi, että nyt se juuri tapahtuu, mistä sä olet puhunut? No kyllä mä ensin ajattelin, että onneksi tämä tapahtuu Japanissa, koska Japani oli ainoa maa, jonka mä tiesin jollakin tavalla varustautuneen tämmöisiä tilanteita varten. Mutta osoittautui sitten kyllä, että edes japanilaisten varotoimet ei ollut riittävällä tasolla ja että ydinvoimaloissa oli paljon enemmän kaikenlaisia tsunameille haavoittuvia osia kuin mitä mä olin ajatellut. Että se tilanne oli itse asiassa vielä paljon huonompi kuin mitä mä olin kuvitellut. Mutta kyllähän sitä Fukushimaa täytyy pitää niin kuin hyvin selkeänä demonstraationa siinä, että ydinvoimalat on hyvin haavoittuvaisia tämän tyyppisille onnettomuuksille. Ja se mikä niin kuin jatkossa olisi ehkä tärkeintä olisi se, että jos rakennetaan uusia ydinvoimaloita, niin niissä pitäisi varautua vielä aika paljon korkeampiin aaltoihin, jos niitä halutaan rakentaa valtamerten rannoille, koska suurimmat tämmöiset merenalaisten maanjäristysten synnyttämät tsunamiaallot viime vuosisadalla oli 40-60 metrisiä. Ja maapallolla esiintyy sitten keskimäärin 500-1000 vuodessa myös tällainen niin sanottu megatsunami. Tai tämmöisen, jos megatsunamiksi määritellään, että se on tsunami, joka ainakin joissakin kohtaa kasvaa 100 metriseksi ja joka saman valtameren kummallakin rannalla pystyy tuottamaan vähintään 20 metrisiä aaltoja, niin tällaisen tapauksen todennäköisyys on noin 1 per 500 per vuosi, viiva 1 per 1000 per vuosi. Viimeksi tämmöinen on tapahtunut 1430.